No niin, moikka moi. Nyt aloitetaan tämä uusi Minen-maailma. Mutta siinä ei tule. Voi kysyä, jos haluaa tulla pelaamaan kanssani, niin voi kysyä kommenteissa. Mutta joo, eipä sen enempää. Jatketaanpa nyt. Minä voin uskoa, että tämä ei ole ihan mikään hyvä siellä näytössänne. Niin, koska en kuvaa ihan millään huippukameralla. Mutta siinähän se nytten tulee sitten. Koittakaa nytten sitten suositella. Koittakaa tilata kanavani tai pistä kommentteihin, mitä pelejä haluatte. Minä pelaan Xboxilla, niin kuin ehkä näette täällä, tämmöset. Että en kyllä usko heti, että mitään tietokoneella pelataan. Mutta kyllä joskus ehkä tullaan pelaamaan tietokoneellakin. Joo. Pistäkää, kerron jo, että pistäkää kommentteihin. Mutta pistäkää suosikkeihinne tai sitten tykätkää tästä videosta. Joo. Mulla ei nyt ihan mitä puhua, että mitäkään kello on. Kello on jotain 7 aamulla. Ei oikein mikään puhuminen ei huvita. No niin, mitäkään sitten tekis? Mulla oli kiva. Miekka. Anteeksi jos vähän heiluu nämä kamerat, mutta en voi sille mitä. Olipa taida alkaa meillä. Miksi te minä heittää pois kaikki? Joo, minä saatan vastata joskus ehkä kommentteihin, mutta en ole ihan varma. Ei ehkä ehdi. Niin, jossain vaiheessa voi tulla kaveritkin ehkä pelaat. Näette jotain muitakin täällä kuin minut. Mut kasvot minä näytän jossain vaiheessa. Jos haluatte tietää ne katsojat. Niin nimestä se lukee ihan videossa, että älkää siitä mitä murehtia. En olla jaksanut pistää mitään nimeä. Mut kyllä mä ehkä vaihan nimen jossain vaiheessa. Passu. Kuule. Anteeksi nyt niille eläimen ystäville, että jos te ette tykkää, että eläimiä tapetaan. Joo. Jatketaanpa. Passu. Mennekö menis? Mennään etti kylä tuolta. Mulla ei sit oo mitään viidakkoa tässä tai semmoista. Tää on aika vanha versio. Oho, hieno vuoret. Joo, jatketaan.
taaskin. Joo, ei lähde ihan heti luolle. Ihan heti. No katsotaanko. Blacksmith. Blacksmith.